onko siitä ärsytyksen tunteesta, siitä, että meitä ärsyttää, meitä ketuttaa se, että kaveri johtaa, onko siitä hyötyä, jos me lakataan pelaamaan? Sitten on mitään hyötyä. Sitten pitää käyttää meille bensa. Sitten tehdään meille siitä bensa, polttoaine, mitä me nyt käytetään. Kaikki ärsyttää, noi ei oo näin paljon meitä parempi, eiks niin? Toi on ihan tasainen peli, eiks niin? Ja ne johtaa 3-1. Nyt käyttäkää siitä polttoainetta, nyt minua ärsyttää, mä oon valmis tekee entistä enemmän töitä. Eiks ne? Joo. Eiks ne? Okei. Yksi juttu. Tosi usein pelaaja on täällä laidassa brommalla. Ne on tehnyt 2 maalia keskityksessä. Kato tää. Grali kanssa. Pelaaja on täällä. Meillä puolustetaan vähän niinku näin. Nämähän on nyt paitsi, jos nää niiden kärjellä. Eiks niin? Joo. Mut entä jos tää pelaaja kuljettaakin tänne, onks ne enää paitsi? Ei. Miten me pystytään estämään tää tilanne, että vastustaja ei pääsekään 3 hyökkäämään? Kaikki menee alas. Et me Niin. katkaistaan se hyökkäys alas, laidassa. alas ja tää laita seuraa tosi tiukasti. Mut näiden pitää olla oma maali ja pelaajan välissä. 2 maalia on tullut sen takia, kun me ei olla me ollaan puolustettu näin. Eik niin? Sitten se keskitys tulee tänne, kaveri pääsee tekemään tyhjiä. Mut sun pitää olla tossa. Toinen juttu puolustamiseen. Nämä 3, jos ne on näin, niin ne on yksittäisiä puolustajia. Mut jos ne on näin, ne on 3 vaikeasti ohitettavaa puolustajia. Eli puolustajien pitää tehdä yhdessä töitä. Eiks jää? Eiks jää? Nyt on valmis juoksee kovempaa kuin vastustaja. Eiks niin? Me pystytään nousemaan täältä tieltä. Eiks niin? Eiks niin? Joo. Hyvä. Sami, mitäs Mikä tilanne on? Jäbät, ensinnäkin me lähdetään sillä tavalla nyt menemään. Kuulenko kaikki? Yes. Alakerran linja on Joonas toisella puolella, Matias keskellä ja Emil toisella puolella. Keskikentällä on Leo ja Matias. Onni on kärjessä, Seif on täällä laidassa ja Matias toisessa laidassa. Matias oli kahdessa. Matias oli keskikentällä. Oliko se keskikentällä? Matias Leo sanoit ensin. Okei, no sitten Kostia ja Seif. Hei, Huudetaan Inter! Pojat, nyt kentälle, kuunnelkaa! Kentälle. Te teette vaan sen mitä osaatte. Kukaan ei odota teitä yhtään sen enemmän. Pois syöttövarjoista, hyvät syötöt, me päästään sillä ihan eteen. Muistakaa pojat, teidän oma pelipaikka. Oma pelipaikka, muistakaa. Grali huudattaa, jäbät, tehtiin maali. Grali huudattaa, tehtiin jo maali, tehdään lisää. Tehtiin jo maali, tehdään lisää. Kova huuto, tehdään ärsytykset polttoaine meille. Rali, muista paitsio. Pelottoo! Leo, Matias. Leo, Emil, miten saatais teille palloja? Grali, miten saadaan teille palloja? Kelle Oskar voi syöttää Inter? Kelle Oskar voi syöttää? Mitä nyt Inter? Mitä nyt? Mitä nyt Inter?
Me. Save! Nyt sä jäit kyllä roikkuu pahasti. Muista sun oma mies, oma paikka. Alexander! Visst! Ta bollen! Sluta fiffla! Jätkät, tulkaa rohkeasti esiin sieltä! Pyytäkää palloa! Leo ja Matias, teille halutaan syöttää! Leo ja Matias, mihin saadaan syöttää? Alexander ut tillbaka! Menettää joka kerta pallon. Vei paitsi jo metri. Leo Matias! Täysi Onni, jaksa, go, mene vielä Onni, me. Mene vaan! Me Onni, me.